kanavan seuraajat tässä. Tässä Viljami, Ville ja Viljami. Eli täällä pitää pistetään sammutaan valot. Eli sit on pimeä hämärä paikka. Sitten mennään autoon. Nyt pitää näyttää autopaikka. Sitten täällä autossa on vähän pimeetä. Älkää huolestuko. No sori kun täällä video pöhkää. No niin. Taas salama päälle. Sori kun ei oo salamantta. Tässä mun ratti. Esittele tästä. Tässä on mun ratti. Tässä on mun vaihdekeppi. Tossa. Ja tällainen paikka ja löytyi sellainen. Mä tein tällaisen. Ja tää on Volkswagen. Tämä on tällainen paikka, että mä tykkään tästä paikasta niin. Tämä on Volkswagen. Mä en tykkää.